Onko täällä jo niin kuuma oikeasti, että ne on jo niin kuin alaspäin nämä oksat täällä killu? Vai eikö toi saa vettä vai mikä toi nyt on homman nimi? En tiedä. Se oli suuspäivä taas. Hei, mitä löytyy? Me ei mennä tota kautta, kun siellä on niitä lintuja. Silloin kerran sä nappasit yhden jonkun pikkulinnun vaan suuhun ja söit se. Noniin, odottakaas. Puuta menee. Puuta menee paljon siinä taas. Tänään pitäis lähteä taas kylillä käymään. On vaan nähdä, koska tulee kirje postilaatikkoon, että pitää lähteä sinne syöpävastaanotolle. Sekin nimittäin tossa nyt on tulossa sitten jossain kohtaa. Toivottavasti posti kuskaa sen perille. Kun enää voi sähköpostilla näitä asioita hoitaa, niin tää on vähän hankala. Nonni, loppuu kädet kesken. Tänne nyt sieltä. Hei, tänne näin! Tälleen nää menee solmuun, kun nää vähän säätää nää meidän nestorit. Mikäs sieltä tänään tulee? Siinä meni iloiset matkustajat VR:lle Kouvolasta Lahteen. Hinta on 60 euroa. En tiedä, mutta nuo junaliput hinnatkin on kyllä, se on niin taivaassa, että ei oo varaa. 90-luvulla muistan, mä käytin junaa paljon Helsingissä ja Hämeenlinnassa ja pitkin. Se oli halpaa sillä. Se oli oikeesti halpaa se junan käyttö siihen aikaan. Nyt on hinnat vähän pompsahtaneet. Tai en mä kyllä tutkinut enää noita VR-hintoja kauheasti, mutta kyllä mun mielestä on liian kallista. Ihan liian kallista on kulkemiset julkisilla. Se on, kun niistä tehdään liikelaitoksia ja niiden tarkoitus on tuottaa kauheita voittoa, niin lopputulos on just toi. Ai ai. Sellaista se on. Sellaista se on. Niin joo, tosta muuten tosta eturauhashommasta, kun mä oon lääkäreille sanonut vuosi sitten ekan kerran, että siellä on semmoista ihme vihlontaa. Ei siellä mitään ole. Ei siellä näy mitään. Eli nämä mengeleet, mitä täällä oikeasti meillä on näissä terveyskeskuksissa, niin ne on niinku ensisijaisesti niinku tuntuu siltä, että ne... Mikä ihme tuolla? Joku ihme harso. Luulevat, että on luulosairas. Tällaista on. No joo, en mä tiedä, olisi pitänyt ehkä vaatia vähän paremminkin tutkimuksia. Päästi yhdessä kohtaa vähän korotin ääntä, niin sitten tuli lähete, mutta ja nyt sitten löydös on mikä on. No, katsotaan nyt mitä tuleman pitää. Meiltä on ihan varmasti tulossa sellaista materiaalia, että jos viimeinen tuomio tulee, niin matskua tulee. Ne ei tuu tänne, koska ne ei täällä säily, mutta niitä pommitetaan pitkin poikin tonne noin. Ihmisille vähän totuuksia monistakin jutuista. Sitten ei tarvi enää välittää mistään salassapitojutuista. Että elämme aika mielenkiintoisia aikoja, ihmiset hyvät. Ei tarvitse mistään punaisista leimoista välitellä. Siinähän tulee sitten tonne toiselle puolelle pyytelemään, että miksi laitoit julkiseksi. Mulla on aika paljon sellaista matskua, mikä pitäisi tuoda ihmisten tietoon. Mut kun ei ole vielä toistaiseksi oikein voinut. Jossain kohtaa sekin päivä muuten koittaa. Kamera voi tarkentaa. Ajetaan nyt uusi rundi vielä tästä näin. Katsotaan mitä täällä satamassa on. Mitä? Syödä? Joo. Tuo kaatikko. Siikkaa.
Nää on kyllä sellaisia ravintoloita, että täällä ei varmaan syödä, täällä vaan juon. En tiedä sitten, mitä täällä tapahtuu. Täällä on kaikki kaupat, on veneitä. Niin, nää on laitettu siihen. Voi mennä kahville tai jotain. Niin. Täällä on moottoripyörät lähtenyt liikenteeseen. Ihan jännä. Juo vettä. Mihin tää on? Tää on pakko tosina, kun mä luon vettä. Eläkeläisparaati. Joka tulee nyt tää tuolla pussissa. Jano! Olen mennä! Mistähän päin nää on lähtenyt? Jano! Siellä luki siinä eessä joku. Iskä! On Jano! On se suomalainen auto kuitenkin. Jano! Vaasan retkeilijät. Pitkästä matkasta toivoa nyt. Tän takia mä nyt kiersin tässä tämän ympyrän, että minä näen tämän tällaisen kauniin laitteen. Kyllä se jotenkin vaan aina silmiä hivelee. Minkähänlaisia hienoja nostalgisia laitteita siellä pilven reunalla ajellaan. Se on kyllä kans taas semmonen juttu, että toivottavasti siellä on paljon 1-2-3 86 farmarimersun. Mikä täällä pölisee? Täällä kaahataan. Jätät se mulle perintöksi ankoraisia 1-2-3. Joo, jätän. Kyllä mä jätän kaiken perintöksi. Katon nyt miten pölisee. Kauheita. Vesijärve, kyllä. Tän sinne tää kyllä oikeesti kuuluu. Se poistetaan olla. Joo, näin se menee. Näin se menee. Vesijärve. Tää on oikein värinenkin. En tiedä, se on hieno koriste. Ajattele, kaloillakin olisi jonkunnäköinen pesäkolo. Niin kuin sellainen kalankolo, ei kaninkolo, vaan kalankolo. No nyt tulee isot putkilot sieltä. Kauheet on putkilot, herra jestas! Jossain kuului kurina. Kuunnelkaa. Kurina kuuluu. Missäköhän se on? Missähän se on? Kurnuttamassa. Ei kuulu. Ei kuulu kurnutusta. Onkohan se tuolla ylhäällä kurnuttamassa? Tuolta ei kuulu. Siellä on varmaan kyykkyläisten pesä. Toihan on pulun soundi. Polut pitää meteliä. Siellä niitä naakkoja on, vaikka kuinka jopa on kauhea meteli kuuluu äsken. Just ne mun pitää. Noin näyttää ihan nuorikolta noin. Siellä niitä on pusikot täysin. Naakkoja. Naakat pitää vääntää. Kyllä. Siellä on yksi naakka, mutta ei ilmiä. Osaako se lentää, kun se kulkee tolleen ihmeellisesti tuolla. En tiedä, tuon katon se on. Naakkalainen. Naakat ovat syntyneet.
uudet on tahnaa.